Haluutko ilmaisia frisbeegolf-kiekkoja ja bäkejä? No nyt se on tosi helppoa, nimittäin me kasattiin tämmönen Hall of Fame spessuseinä aikaherkkukiekoista. Siellä pääset ostamaan meidän verkkokaupasta tän seinä kiekkoja ja oston myötä pääset meidän Hall of Fame-taulukkoon. Mitä kalliimmalla ostat Hall of Fame-seinältä kiekon tai kiekkoja, sitä ylemmäs pääset tässä taulukossa. Miksi tää on sit niin helppoa just nyt? Koska tää on täysin uusi juttu, niin kuin näet, tää lista on ihan tyhjä. Eli nyt alussa esimerkiksi ostamalla tämän seinän yhden halvimpia kiekkoja, eli Discmania ihan perus SkyCode IV-kiekon, pääset listan ykköseksi, mikä tarkoittaa sitä, että parhaillaan ostat siis 28 € kiekon ja voitat kuukauden päätteeksi esimerkiksi 100 € lahjakortin tai jotain muuta huippua. Eli ei muuta kuin läppäri tai puhelin esiin osoitteeseen fripakornin.fi, ota tuolta valikko auki, valitse kiekot, Hall of Fame-seinä ja täältä tulee esille Hall of Fame-seinä kiekot. Ekana kaikista kallein ja alhaalla kaikista halvin. Ei muuta kuin ostoksille.